Mä oon Ilkka Lehtonen Isosta Kyröstä ja toimin yrittäjänä meidän perheyrityksessä yhdessä isäni kanssa. Ja yritys meillä on Linja-autoliikenne Lehtonen Oy ja meidän toimenkuvaan kuuluu koulukuljetuksia, palveluliikennettä, vakiovuoroliikennettä, tilausajoja, valmismatkoja, matkatoimistopalveluita ja viimeisimpänä nyt taksiliikennettä aputoiminimellä Puputaksi. Ja takseja meiltä löytyy 3 ja kalustaa on yhteensä 15 autoa. Linja-autot on pieniä ja suuria, kaikki on vähän erilaisia. Ja mun työpäivä koostuu pääasiassa toimistotöistä, erilaisista kuljetuksista, korjaamo-, huolto- ja siivoustöistä. Pääpaino on yleensä toimistossa, tarjouspyyntöjä ja muiden toimistotöiden kanssa, mutta korjattavaa, huollettavaa ja katsastettavaa on ihan riittävästi ja joka päivä pitää korjaamoskin käydä. Lisäksi mut saattaa välillä löytää aina linja-auton ratista puku päällä ja mennään asiakkaiden kanssa pidemmälle reissulle vaikka Baltiaan tai Eurooppaan. Mun työssä on ehdottomasti parasta monipuolisuus ja töiden tekeminen siten, että näkee oman kätensä tuloksen tai töittensä jäljen. Saa vaikka vaikean vian kuntoon tai näkee kuukauden tuloksen sitten paperilla. Toki se voi olla negatiivinenkin. Mä oon valmistunut SEDUsta 2011 Törnävältä logistiikan perustutkinnosta. Menin sinne silloin peruskoulusta suoraan. Amiksen jälkeen mä menin armeijaan ja toimin siellä kuljetus- ja täydennysjoukkueen johtajana. Siellä linja meni silleen, että peruskoulutuskauden jälkeen moottoriali-upseerikurssille, siitä reservi-upseerikouluun, kuljetusupseerikurssille ja sitten joukkueen johtajaksi. Ja armeijan aikana mulle tuli sellainen olo, että vois vielä opiskella jotakin ja hain Seinäjoen ammattikorkeakouluun auto- ja konetekniikan opintoihin ja valmistuin sieltä 2016 auto- ja konetekniikan insinööriksi. Meidän perheyrityksessä mä oon ollut mukana aivan alusta asti, sellaisen parikymmentä vuotta. Ja töitä mä oon tehnyt koulun ohella ihan koko ajan. Koulun jälkeen oli jo niin paljon töitä, että tuntui tosi luontevalta jatkaa sitten siinä. Ja ammattikorkeakoulun jälkeen ollaan tehty sukupolvenvaihdosta, mutta se on edelleen osittain vaiheessa, kun töitä on niin paljon, että molempien yrittäjien työpanos on hyvin tärkeä. Ja oman alani mä oon löytänyt sillä lailla, että peruskoulussa oli sellainen olo, että mä en halua mennä lukioon, vaan haluan tehdä käsilläni jotakin. Niin löysin Seinäjoelta sitten logistiikan perustutkinnon koulutuksen ja hain sinne ja pääsin. Ja siitä on sitten pikkuhiljaa tultu tähän pisteeseen. Mun mielestä logistiikan alan työntekijälle tärkeintä on ehdottomasti rauhallisuus ja ongelmanratkaisukyky. Kaikki päivät on täällä erilaisia ja välillä on tosi vaikeitakin tilanteita, mitkä pitää sitten yksin pystyä ratkaisemaan. Ja sen verran haluaisin antaa neuvoja uusille opiskelijoille, että jos on mahdollista tutustua autotekniikkaan, niin suosittelen sitä lämpimästi. Uudet autot on hirveän teknisiä ja monipuolisia ja kaikki hyvin erilaisia. Jos yrittäjyys kiinnostaa, niin kannattaa listata ja miettiä tulevaisuuden liikeideoita itsellä ylös ja sitten kun on sopiva kohta, niin toteuttaa niitä sieltä.